hommia, että kyllä tehdään vähän helpommat tota seinät. Nyt on noin 30 suoritusta eikä yhtään. Tämä Tieteen tennis- ja maailmanpelikoulu toimii 4 vuotta. Se on tosiaan tarkoitettu lähikouluille, ykkös-kakkosluokkalaisille. Meillä on viimeiset 3 vuotta ollut tuo ryhmä täys 24 lasta. Meillä on tämmöisiä T-paitoja, joka vuosi annetaan sen tennistiimille omat paidat. Ja sitten on hauskoja paitoja, kun ne siellä vilistelee ympäri. Ja näin muillakin tiimeillä, mitä meillä tuossa on, niin kaikilla on omat nimikkopaidat esimerkiksi. Me käy viikoittain tai osallistuu tähän meidän varsinaiseen valmennustoimintaan noin 250 junioria. Ja me koetaan, että se alkuvaihe on tosi tärkeä, että sitoutuu siihen lajiin ja innostuu siihen lajiin. Ja tosiaan kuuluu siihen omaan porukkaan, kuuluu seuraan, kuuluu tiimiin.